paikasta pelataan kauden päätöksen ikään kuin huipentumana viimeisenä europudotuspelit, jonka loppuotteluun kolmanneksi sijoittunut joukkue pääsee suoraan. Ja sitä kautta tuo kolmas sija on äärimmäisen arvokas. Nyt on paikka ja siellä on pallo maalissa. Honka siirtyy 2-0 johtoon. Johannes Wurz toista kertaa maalin tekijänä. Onpa melkoista. Onpa melkoista. 0-2. Ziedris on yllätetty toistamiseen. Hyvää peliä Hongalta, jolla alla siis 4 voittoa putkeen. Aika helpolla tuli tuo riisto. Ja Wurz toteuttaa siinä vanhaa viisautta, että jos valita pitää, niin mieluummin tarkka kuin kova laukaus. Ilkeä alas ja vielä sille puolelle, mistä suunnasta maalivahti Sviedris oli liikkumassa sivuttaissuunnassa, joten